peli Hideout. Oho. Ruben huutelee oho. This is it. Ihmettelen tässä Piken kaartta, että missä ihmeen kaalilaatikossa se oikee tuolla. Pikellä on oma kaalilaatikko loota. Mitäs täällä on tapahtunut? Nyt tässä kautella mätellä. Vielä ei olla kuitenkaan vasta kuin 3 minuuttia pelissä. Katsotaan sivit. Onko samat sivit? Kiinalla on jotenkin tilalla hunni. Joo. Oliko nyt hyvä valinta Suomelta? Aztekki Maija. Onko hyvä idea sun mielestä? Max on Aztekilla Meijaa vastaan. Se on aika huono matchappi. Mongolia, sori. No se on hyvä matchappi itseasiassa. Kato, Max yrittää leimaa Jovilua. Kuoleeko villageri? Kuoleeko villageri? Kuoleeko villageri? Ei kuole. Selvis. Mutta bossu lähti takaisin, eli success. Joo, saisko ne bossu? Niillä on molemmilla aika low HP. Supin pitäisi ottaa se, jos se haluaisi se. Joo, supin pitäisi blokata. No itse asiassa helpompikin blokata scoutilla. Max lähtee karkuun. Hei Max, älä lähde karkuun. Max, älä lähde karkuun. Kymmenkin menettää scouttinsa ja 2 hittiä enää, niin kuolis toi toinen scoutti. Jos menee TCC, niin... Joo, ollaan vähän mikrotettavaa tossa. Ei oo luumia vieläkään, aika bolssia. Nyt... Meneekö supi scoutti? Supilla voi jäädä musta pekka käteen, jos menee ei jäänyt musta pekka. Joka tapauksessa Ville se on sitä toisella puolella flänkkinä, Maijalla. Ville se on... Villesellä melko se avoin kaart. Fänisiä vastaan, se on aika hyvä matchup. Fänisiä vastaan. Musta aika hyvät positiot Suomella kuitenkin. Aztekki ja Maija flänkit. Ja sitten Mongolia ja Spänisiä vastaan vielä. Yksillä tosi huono main kulta, mutta sillä on sen tää turvakulta tuolla alhaalla. Samoin kivikin on vähän. Joo. Tolleen nyt sivussa, mennään, mutta... Nyt tulee jännittävä kyllä tästä pelistä. Mitä Ville se lähettää 2 filua forwardiin? Tässä aikoo. Ottakaa oluet ja nitrot valmiiksi. Kaikki katsojat, jos haluatte vielä pysyä hengissä tämän pelin jälkeen. Milläs minuutilla sä seikkailet? 6:45. Okei, sit ollaan samoissa ajoissa. Ville se pölli baarin jostain. Elikkä. Kato taas. Oo, Ville se pölli lyksin baari. Pro katsoja oli huomannut, vaikka mä en ollut huomannut. Katoppas, lyksillä on vaan yksi baari. Ville se tekee barraksi, aikoo vissiin drussata. Ihan hyvä idea tässä kartassa. Lyksikin itse asiassa drussaa. Ville se aikoo laidan kokonaan, se on ihan hyvä, koska sitten on... Tosin pikeen nyt ei voinut... Voikaan tulla esimerkiksi raideen. Tää nyt head to head. Kartan takia. Ville se vastaa lyksiä. Ja Joo vastaa Max. Nää on tosi, tosi tärkeet, miten noi flänkkien matchupit menee. Tai pelaa tosta. Maxkin drussaa. Tekeeks maksa 5 militiaa vai vähemmän? 3 vs 6 ainakin. Maxkin yrittää muurata koko laitaa. Itse asiassa on jo villu siellä muuraamassa. Mun mielestä ehkä joku Manhattan forward, jos se on ollut kovempi jopa. Nyt se antaa Mongolille vähän aikaa tota. Max ja Joon puut on muuten niin lähekkä, että jos tuohon tekee tornin kohta, niin se yltää toisen puuhun. Mm. Tietysti nyt tässä... Voiko maksan kultaakin jopa häiritä? Ei varmaan. Voi melkein. Jos on Bracer, niin ehkä se... Ei ainakaan ennen sitä. En ainakaan usko, mutta... No, joka tapauksessa varmaan nyt menee suomalaiset... Päästiin Bracer-torneen. Joo menee dieriin, mutta siellä on Maxin drussi, joka aika hyvin häiritsee. Ville se ei tehnyt yhtään militia, vaikka se teki barrakin. Niin nyt... Lyks tekee militioita. Ai, Lyks tulee... Ei kerkeä Ville sen muuraamaan. Ai, vai kerkeekö? Yks militia vasta, joo, kerkeä. Yks lähettää 4 forwardiin. Ai, Ville se. Muura äkkiä. Ei se vaikuta, koska... Se lähetti 4 forwardiin, niin... Kova. Mutta Ville se on muureissa nytte. Mistä menee Lyks läpi? Lyks tekee vissiin Manhattan forwardin näköjään. Miten Ville se... Mitä se taku oikein oli tässä? Tiiä, menee teorille aika myöhään. 26, vissiin fast castle crossbowi tai jotain. Yksiltä kyllä hyvä uppa, eikö? Yhdellä possulla. Menetti baari. Kyllä. Katsotaan miten Ville se reagoi nyt tohon torniin. Tekee muuria taustalla. Mikä menee pelkkää boomia vissiin? Kessili pike on spänis, okei. Okay. Tuppi menee naitteen kyllä, mongilla.
Jinghua. Oh, kato. Joo, tekee kansatornia tuolla. Mä näytän tornia myös. Oh. Mutta sillä on vaan 2 millitia enää hengissä, että... Max ei oo klikannu ees vielä loop, eikä lähelläkään. Oliko nyt vähän oliko väärä takuvalinta nyt Suomelta? Oli mun mielestä Maxilla vähän väärä taku. Ois pyynyt menemään tämän forwardia. Kato tuota karttaakin, mikä... Joula oli. Mm. Ja nyt roskat tulee sisään. Yks pääs sisään. Ville se yrittää nyt muuraski itsensä jo, mutta nyt Piken pitää muurata itsensä. Toisaalta Pikellä, kun on tommonen aukko tuolla, niin... Tai siis tommonen tasku, niin... Ei, Ville se muuri auki. Okei, sain muurattua, hyvä. Täältä olla, että yks menee suoraan nyt tonne Pikeen, mutta Pikehän on helppo muurata. Sitten on Suppi seuraavana tähtäimessä, mutta Supilla on kyllä staple, että... Et ei toi varmaan kuitenkaan pysty tekemään hirveästi toi yksin forward. Ville se rakentaa puolustustornin tohon kultaan, niin sinne ei saa lyks enää tornia. Ja Ville se on muuten ihan safe tuolla. Ville se jää tonne jumiin, niin se on vähän huono. Se olisi tietysti huono, jos se olisi jumiin. Mitä tekee sininen? Jinghua, stable tulee Jinghualtakin. Lovechengiltä siis. Pikeltä tulee stable, joo. Pikellä kanssa stable. Pike muurat sä Pike. Kyllä se kerkee muurata vielä. Pike XS:kin noi. Mä enää tarvit tuolla. Ville se ei pääse tuosta up kyllä. Lyks sai koko kartan haltuun, eli pelasi ihan hyvin. Archereita. Ville siltä. Kato, että se oli Blacksmith, minkä se alun perin ruvasi. Kyllähän Ville se tuosta up pääsee. Vähän tiukkaa tekee. Paniikki täällä. Ei oikein ruuan tuotantoa. Jupehouse. Vähän puuttuu ruokaa, että se pääsis muuten jos ihan... Yrittää idlaa TC:tä kuitenkin. Tiedä onko oikea ratkaisu, mutta... Joka tapauksessa toi lyks... Jää aika paljon viluissa sen jälkeen. Paitsi jos lyks muuraa nyt Piken sisään, niin... Ei se kyllä muuraa. Tekee tornia kuitenkin. Siis Max sai vissiin pideltyä noita. Eiköhän ne suppiin noi roskat. Ei se varmaan haittaa, koska suppi on melkein kastlella. Max oltas hyvin vanhana BF-pelaajana. Suppi itse teki yhden tota scoutinkin tonne. Maxalla vähän sama ongelma kuin Villesellä, että just noke Jatstekin farmereilla kyllä pääsee nopeammin. Oi, pääseekö Maxiin? Tuleeko Maxiin sisään nyt tosta? Nopea keitti tarvii. Keitti. Noni, hyvä. Hyvin tuli keitti siihen. Maxilta. Max teki rangit. Onks tää sun mielestä oikea valinta? Eikö se ois kannattanut melkein munkkirussihan se voinut toimiakin? Siellä on meija poketti vastassa. Totta. Sääkö tehdä forwardia ton kastin? Niin. Sit voi... Kyllä tota... Ei kyllä maksita ja ihan kerätä estää sitä. Kerkeekö? Kalanin lähettää 2 vilua, 3 vilua, 4 vilua. Ja tiukalle menee. Suppi on tehnyt jonkun extra scoutin, samoin pitkä. Joo niin on tehnyt. Ei ollut luumia pikellä, sen takia niin se ei voinut stablissa. Joo. Ville se lähetti nyt archeritkin tonne, en tiedä oliko välttämätöntä. Joo, no, saa vähän turhia kyllä. Saa tuhottua ton tota muuratun villageri. Ei se missään muuallakaan ois saanut damagea aikaa. Taisi tuhottua ton muuratun villageri, jos vaan ampuis sitä. Noni, nyt se kuoli. Saiko Ville se muurattua tuolta takaa? Kato, Max lähettää archerit forwardia, siellä ei oo mitään vastassa. Mihin? Kato minne Fengxing rakentaa kastlea. Jos Max tietäis siitä, niin... No ei ai, kyllä tiedä. Ai kuis Nami. Namupala. Ei tiedä. Maksalla on hyvä tilanne, se on safe kotona ja pääsee vaan raidaa tosta. Joo niin on. Mites se kyllä, se menee kyllä ihan väärään paikkaan noissa archereilla. Pitäis mennä vaan hyökkäämään eikä olla tuolla basessa. Odottaakohan se supin armeijaa. Tai sen pitäis tietää, että siellä on maijapoketti. Tietysti Jinghua se pelkää naitteen. Jinghua lähtee toiselle päälle knaittiinsa. Joo, se on itseasiassa varmaan hyväkin idea. Ehkä ton takia just Max pelkäs. Nyt jos Max menettää noin archerit ennen kuin se saa niistä crossbowia, niin on aika huono, ei oo kyllä kovin hyvä juttu. Joo, tulee ensimmäinen knight. Vähän idasup tuli, kun tuli vähän aggressiota.
Joo, ihan hyvin siis kuitenkin. Joo, kumpikaan ei tiedä, että ne ottaa puolet samalta puolelta. Katsoppa Joe Villager määrää. Joe on kyllä aika pahasti jäljessä. Nyt tulee niin tuo Maxi Archereihin. Max. Älä kuole. Ei, noin, niin, mutta missä maksaa upgradeit? Tässä vähän upata noita. Vaikka tulee overlaynoita vaan. Ei oo varaa. Eiks on varaa tehdä tota? Kyllä maksaa. Ei oo varaa tehdä Potskin, niin ei oo varaa tehdä. Kato, nyt ne voi ottaa, joo, vetää jouhun kunnon damage tosta noin, jep, jos ne haluaa. Vois melkein tuhoa ton torninkin. Mikä peli? Maksaliitto. Nää on ne hetket, kun ratkaistaan tää, jos nyt saadaan jouhun hyvät damat, niin näyttää kyllä tosi hyvältä. Paniikkitorni taakse, ei pysty fencing vielä noilla plumettimäärillä auttamaan hirveesti. Voi olla, että toi joun torni menee just up ennen kuin tota... Joutuu nyt perääntymään Max ja suppi. Hinnalla millä hyvänsä, mutta Max lisää TC:tä, voi voi. Olisiko pitänyt kuitenkin yrittää saada se potkin tehtyä? No, toisaalta se on niin edellä kumminkin, että... Ville se tuolla vieläkin jahtailee jotain mänätarmia ja muuta roskaa. Mä en tiedä, onks toi... Oho! Joo, kävi tuolla ilkeästi muuraamassa. Tuo on niin vähän HP:ta, ettei sillä ole merkitystä. Kyllä tässä vaiheessa kuitenkin... Tää on ne vilutkin siitä. Iso etu ensinnäkin tota... Maxil sekä Villisellä, kummallakin tulee aika iso etu niitten flänkkeihin. Vikellä on tosi vähän Villager. Vike teki kaksi tablea. Ei, yhden tablen, kun se toinen tuhotti. Niin, mutta... Käytännössä kaksi tablea. Vikellä on kyllä aika huono buumi tosiaan. Lao Zhengillä on paljon parempi buumi. Mites Joun resurssit? Kyllä se kohta pääsee uppi, mutta... Se on niin jäljessä, joo, että... Joo, se on niin pahassa tilanteessa kyllä, että jos... Ville se lähettää X-Povit toiselle puolelle, että se pääsee sisään jostain. Tuleekohan nyt Lyksiltä joku hoolikonkurssi? Lao Zhengillä on muutama naitti tuolla raidaamassa Villisen. Villisen pitäisi nyt kyllä saada muuri rakennettua tonne jossain vaiheessa viimeistä. Että sit jos siihen rupee tulee jotain kavaroskaa sieltä, niin sit on kiva yrittää siellä. Joo, nyt se lähteekin forwardiin. Joo, niin lähtee rakentaa muuriin. Max tekee siekeä. Mun mielestä hyvä valinta. Miks... Ai niin, tuolla on toi Kastle. Mietit, että miksi Pike ja Tuppi lähti takas, mut siellä onkin se Kastle. Ei ois kyllä... No, kaikkihan on tuolla puolella. Varmaan Memp sanonut, että ihan paska Kastle, mutta tässä tilanteessa se kyllä itse asiassa toimitti eikä hyvin virkassa, kun se puolustaa tota Joon puuta. Varmaan Memp siellä ei huotoa. Varmaan oli tarkoitus lähettää tonne Maxaan se Kastle, mutta kun joo, se niin on oikein artsireita. Niin sinne olisi voinut käydä aika iso vahinko. Kyllä. Ihan hyvä tää näyt tuomio tiimille. Kyllä. Kyllä. Molemmat flankit on edellä toisiaan. Molemmat flankit on edellä. Oho, Villeseltä tulee nyt joku paniikkimuuri. Villesiitto. Mikä muuri toi on? Joku roti. Lyks tekee kastlee. Lyks tekee konkkuja. Et ihan hyvä... Joo. Ja voi tulla sielläkin puskoakin. Paniikkimuuri. Villese... Jos se pääsee holdaan, no, ottaa vähän aikaa. Fengsinillä on aika paljon noit plumedei. Tietysti minne ei tässä... Ei se kesä kultaa mistä, ei oo kipeä, ettei se saa tuota tehtyä tuota loppuun. Kuka? Villes. Tietääkö Villes, että siellä on Kasle tulossa? Se olettaa. Kyllä sen voi aika hyvin olettaa, että siellä... Joo. Maxi on ottanut viluissa supinkin, vaikka oli 10 vilua jäljessä. Paljon supilla on. Lao Zheng on kyllä tota Kiina S:ssä nyt tässä. Sillä on aika kova buumi. Ottaa kartografia. Inghua menee full castlike knight ja muuta. Sillä on 4 stapleja. Se voi olla hyvä, se voi olla huono. Maxin muutama munkki tuolla. No, ei sillä, että ne vaan puskee ton forwardin pois, että niin. Siinä Suomella on etu, kato, että niillä on aggressio. Suppi menee raidaa tonne, siellä ei ole mitään puolustamista, muutaman vilu ehkä. Kaikki damat jouhun nytin, niin on tota, sillä ostetaan aikaa loppua, niinku loppupeliin asti. Jos saadaan suppi vahvaks mongoliksi ja sitten joo ihan paskakasana, niin eiköhän se sillä käänny voitoks. Joo, jos se kaunisti sanoo noin, niin ihan hyvät analyysit. Villeseltä Bowsaa ja Potskin. Yks tekee tota siekeworkshoppia. Tai siis siellä on siekeworkshoppia tulossa vissiin mangoneleen.
Petardi tulee kans. Lyksin klassinen. Petardi Mannonen. Ai Ville se Ville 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 siitä. Ville se tota pystyykö Ville se holdaan nyt? Tuleeko liian kova russi? Musta tuntuu että tarvii ehkä vähän apua. Onkut tulee kohta sisään, sit tulee Mangonelli. Onkut on niin kovia kuin kumminkin, että... Eli yksi osaa pelata aika hyvin tolla, tolla tyylillä. Eikö? Tottunut pelaa spänisiä low ekolla. Tää on vähän tällainen olin. Mangonelli, max, nyt pitäis saa hyviä Mangonelli shotteja. Max, korjaa Mangonelli. Yksi hyvä shotti. Mihin ne plumerit toinen Mangonelli kuoli. Joolla on nyt yksi Mangonelli. Ihmeellistä seikkaa. Max, miksi sä mikrosit? Oisit antanut supi vaan tuhota se. Nyt näyttäis kyllä siitä, että saako kliinattua. Love Chen, kyllä näyttää siltä, että nyt kliinattiin kaikki. Vaiko eikö? Saa sanoa. Nyt tulee noin lisää plumerit varmaan pitäis saada. Homma hoidettua. Tupille ei plus kakkosta, se on vähän huono. Noi plumetit kuolee nyt one-shottina kaikkiin noihin X-poveihin, kun niillä ei ole mitään. Low HP. Yksi shotti vielä, toinen shotti. Kolmas, kun... Mites ei, Ville se? Nyt! Mikä on eka impi? Tää shot crowd! Aika hyvin saa kyllä tuhottua noita. Siinä olisi ollut mahdollisuus kyllä ihan niinku tota money shottiin lopussa. Minnes Lyx menee konkuilla vissiin pikeen. Se on hyvä. Jät Ville sen rauhaa. Ville se... Saiko Ville sen muurattu? Joo. Äkkiä. Muura. Vähän ehkä liikaa viluja lähetti. Yhdellä vilulla ois pärjenny. Ville se kyllä tarvii kohta jotain apua, mutta Pike on menossa impille. Jos pystyy vaan holdata sen aikaa, että saa sitten Pikeltä tukea, niin... Ville resutkin näyttää hyvältä, että sit kun se on impillä, niin sehän holdaa spänissä ja mennen tulla. Kyllä. Kastlen saa kohta kanssa tehtyä. Sai pidettyä maksia ja suppi sai pidettyä. Sai pidetty tuo, kyllä, vaikka tuo. Joo, vaikka Jinghua meni sinne full nightilla. Suppi on up. Onko Kastlei tulossa supilta? Yksi Kastle pystyssä jo. Suomella on kyllä ihan hyvä Suomella etu. Suomella on hyvä etu, ei tästä ei pitäisi kyllä enää hävitä. Jinghua puolitoista minuuttia jäljessä. Se full knitu ei toiminut Jinghualta kovin hyvin. Se oli väärä liike. Nyt tulee lisää petardei. Uusi reikä. Tu tekee sen joon pelastee, mutta tulee, toisaalta jos siellä olisi kaste valmiina. Nyt tulee paha raidi kyllä tota. Nyt tulee Villeseen paha raidi, katoppa. Lautseng on sisällä siellä naiteella. Se pitää päästä tonne sentille suojaan ja kupata noin arvalestit sitten impillä. Joo. Se on ok. Pikeltä ei vielä hirveesti ole, mutta Jinghua tuhoa tota Villeseen CG. Villese saa kastlen tohon. Villese saa se sen, kato. Ei oo, ne kämppää vaan tuota kukkulaa nyt tuolla. Ville se kun noin saa opattua no arpaaks, niin sit menee hyvin. Koska se ei suojaa tossa paljon, mutta kai se ihan... Vähän tällainen paniikkimainen, menee, mutta... Menee niin jännäks, että... Nyt vihdoin Max puskettiin takaisin, mutta... Spekataan ees ollenkaan, kun jännittää niin paljon. mitä Max tekee nytte? Mitä tekee Max nyt? Max on mentävä impillä. Munkki jäässä. Mitä se voi tehdä? Ai mitä? Ei se varmaan Eagleä kannata tehdä kuitenkaan. Ei, onan kerran. Tosi ongelma Suomella on se, että on vain yksi paladin sivi. Joo, se on pitkän aikaa. Se on aika iso ongelma. Et voi olla jopa, että ehkä kannattaakin tehdä Eagleä. Se jää sitten Pike harteille toi paladinin teko. Kuppi saa heti Elite Mangudain. Jes joo, 60 villageria, samoin Lyxillä on 60 villageria, tonne flankit on kyllä aika paljon jäljessä, mutta... Lyx on kauan poissa tästä pelistä. Max menossa nyt impille kanssa. Mä oon vähän huolestunut Piken ja ton Love Chengin tilanteesta. Voi olla, että toi Love Chengilla on vähän paremmat asetelmat. Pikellä joo. Tuo hunni, niin saa vähän nopeammin tehtyä, se on aika iso. Mutta niin saa kyllä... Ei kun niin kuin totta, kun Suomella ei hunni ollenkaan. Joo, vetää nyt tuolla parinkin muureen. Ville se pitää X-povit elossa, toista sekee plumettia, ettei sillä ole niin väliä, mutta nyt ne vois ottaa tuon taistelun, koska siellä ei ole vielä kavaa, mutta kohta tulee X-kava justiinsa. Tai joo, toi oli hyvä puskea noin tosta. Ja kukkulalta pois. Etulinjasta pois. Tavis.
Radekin pitäisi pikkuhiljaa ruveta tekemään. Pikellä onkin jo marketit, samoin Supilla ja Maxillakin tulee nyt marketit. Rade pitää kyllä saada aikaisemmin tehty tämmösen kartossa. Nyt on plus nelonen tuolla. Onks toi hyvä taistelu? Ei oo, koska... Kautsengille ei oo Suomelle hyvä taistelu. Ville se heittää X-Povit. Siellä on niitä konkkuja takana ja X-Povit ei tee mitään damaakaan vaan. Ja konkut tekee aika hyvin. Joo. Ei, nyt on huono tappelu. Pitäis mennä backiin. Vai? Pikellä on kyllä enemmän palaa. Muutama. Kyllä näyttää siltä, että Pike määrät ehkä tablet. Kärrää. Vai kärrääkö? Ei. Toi oli kyllä ihan tyhmä taistelu. Ei jos tuota pitänyt ottaa. Joo. Tuppi voisi mennä toiselle puolelle. Nyt Piken kannattaisi viimeistään nyt lähteä karkuun. Hyvänen aika. Noni. No tosiaan ei sillä... taistelu just ennen kuin se oli impillä, niin... Joo, mutta toisaalta ei Benne Arbanakaan olisi hirveästi tehnyt enää. Ois ne... Onhan ne aina hyvä arpa siellä takana. Joo. Saaks Ville se... Ei saa elitetulmehtiä vielä ainakaan. Ei kovin kaukana kuitenkaan, ei kuitenkaan niin hirveästi maksa. Tarvii vaan 500 puuta oikein. Tässä on se, että nyt menee, nyt menee yksin ekoa. Nyt menee Lao Cheng raidaan Villesen ekoa. Ai. Tuleeko nyt Titanic vielä? Kato, Paladin sai tuhottua Maxin kastle ennen kuin Max pääsee simpille. Nyt ongelma on täällä siellä, että Supin puolella Suppi tarvisi Paladinia siihen, mutta ei kukaan pysty lähettää sille oikein. Joo, nyt alkaa Suomen etu vähän hiipua, koska... Paskemmat sivit. Joo. Ei se nyt mikään voittamaton matchup ole impillä, mutta jos Pike pystyy saamaan tarpeeksi palaa tehtyä, niin sitten ei ole ongelmaa, mutta nyt on Jinghualla enemmän, ei se pysty edes Jinghua matchaa nyt Pike kunnolla. Paladin nostaa kyllä Joulle tosi paljon aikaa. Joo. Jos Jou pääsee, taitaa päästäkin peliin, on nyt menossa jo impille. Nyt lähtee Suppi ylös kokonaan. Joo, se on ihan hyvä idea. Yleensähän voisi mennä pelkkään halpoa tuossa tilanteessa. Niin vois. Sillä ekkoa. Sillä on vähän ärsyttävä kartta, kun ei pääse farmaan mihinkään kunnolla. Tuppi slingas Villeselle 1000 ruokaa. Nyt Villese saa varmaan elitepymöidi. Nyt... Suomelle vielä etu sinänsä, mutta... Ei ne nyt käytä tota hyväkseen tota etua, niin... Tää voi käydä vielä huonosti. Mitäs täällä nyt tapahtuu? Max konvertoi toisella puolella. Ui, tosi siellä nyt on kyllä hyvä. Ne saa hyvän puskun. Ne joo. Puskee tuolla nyt, jos se saa nyt nopeasti... Jonka asteet alas, niin... Ne. Joo, ja... Jonka asteet alas, niin tää on miljoona kastelua. Pystyykö ne... Se on kyllä tossa ongelma, että on niin paljon roskaa tuolla, ettei pysty puskemaan. Tuolla ylhäällä holdaa sen aikaa. On Pike sen verran palaa siellä, mutta tietysti Ville se voisi ehkä tekee halpukin tuohon. Onks sillä ekoa siellä? Sillä on aika huono eko kyllä. 105 vilua. Missä on Piken kaikki palaa? Niin... Tuollahan ne on ylhäällä. Nyt on iso tappelu tulossa. Nyt näyttää siltä, että Ville... Jos... Nyt on kyllä Pike niin paljon palaa tossa, että musta tuntuu, että Suomi voittaa tän tappelun. Ne konkut tekee sen eron. Ei kyllä elite. Ville sen pitäisi päästä noihin konkkuihin käsiksi. Katoppa nytte. Tuolla pusketaan takaisin. Nyt noin kaslet tuosta roskaksi, niin tää on ohi. Kato nyt. Pikeillä on paljon enemmän palaa kuin Lautsengil. Älä keulin. Tää voi vielä päättyä miten vaan. Pike voittaa ton. Pike ja helposti voittaa ton. Kaiken! Uskomatonta. Pikeille, paljon Pikeille ja Pikeille jää vielä 30. Suomi on pakko
pitää toi kyllä toi linja tossa, muuten ne pääsee tonne tradeen ihan rellestään ihan rauhassa. No mulle tuotiin kakkua tässä. Kyllä nyt näyttää hyvältä, molemmilla puolella näyttää hyvältä. Skoreero on melkein tonnin verran. Max Munkki SO:ta. Nyt pitäisi ehkä vetää jotain... Nyt pitää lopettaa palomiespelailu ja nyt pitää tehdä jotain kunnon miehekkäitä liikkeitä tosta. Juosta vaikka tradeen tai jotain, ihan sama. Jotain miehekästä. Se on vähän tyhmää. Kato paljon Pikeellä on palaa. Nyt Pike kannattaisi ruveta tekemään stableja tonne alapuolelle ja et saa sinne tehtyä palaa. Maksan pitäisi tarjota SO:ta niille, että ne pääsis tuolla kuttailemaan vähän. Tradekin tosta kun kuttais tonne ekoon muuten. Ei vitsi, nyt mä tajusin. Tonne keko vaan kuttaa tosta keskeltä. Kato paljon supilla on mangudaita. 80 mangudaita. Suppi on laittanut sen vaihteen päälle, mitä... Mikä puuttu group stageillä. Kyllä nyt on jolos väke. Nyt tuppi vähän parempaa mikroa tuolla. Vähän keulii tuolla. Nyt tuolta kuttii suoraan eko sieltä Plumedilla ja Mangudailla yksi eko ja sieltä trade. Eikö se olisi hyvä? Siitä niin. Siitä nyt kuttia. Missä Maxille ei ole SO:ta? Voi paska. Toisella puolella ei ole SO:ta Maxille yhtään. Eikä viluja. Ai. No supilla oli. Ongelma on nyt se, että kummallakaan puolella ei pysty tekemään mitään. Keltainen lähtee toiselle päälle kokonaan. Tuosta pitäisi päästä läpi. Mä vähän tyhmän näköistä katsoa, kun Mangudai ja Plumedit ampuu muuria. Tuppi on tuolla kastelealla vaan. Jostain syystä. Sit kyllä menee nyt tota maksa. Maksa. Nyt tarvitaan kärräystä. Paladinilla on kuin 3 kastelea vaan ja ne on kaikki tuolla forwardissa. Tuossa on niin sillä kuuluukin olla. Ja ne kuolee. Niin kun saa alas vaan. Tietysti tässä mä kyllä sanoisin, että kello tikittää kuitenkin ehkä... Se riippuu tietysti Pikeen pelaamisesta, mutta kello tikittää ehkä enemmän kuitenkin tota... Suomelle huonoon suuntaan kuin... Mitä Kiinalle? Joo, se on totta, koska on Aztekki, mutta Max on oikealla puolella, tai siis se pystyy SO:lle counteroimaan aika hyvin. Nyt pääs, kato läpi tuli se. Nyt on, kato paljon Pikeellä on palaa, 65 palaa tuolla. Missä on Feng sinne 67 palaa myös, mutta ne on tuolla väärällä puolella. Kato paljon sille, lähti justiin se kaikki palat tonne alas. Ai. Ylhäällä näyttää hyvältä. Ylhäällä ei oo mitään holda. Ylhäällä ei oo mitään holda Suomeen. Palat hyökkää alhaalla. Mutta nyt pitää nähdä, että mitä tapahtuu SO:lla. Happea. SO nyt. Max. Nyt pitää saada hyvää mikro tohon. Muuten voi olla katastrofi. Toi voi muuttuu joko katastrofiksi tai täydelliseksi. Munkit valmiina. Tuosta voi tulla joko katastrofi tai niinku... Siis tää on niinku niin mikrotappelu, jos Lovecheng menee, ei, se luovuttaa, kato. Tappelu Suomella on ylhäällä. Siellä joo niin jo, siellä ei oo mitään massia, mikä ei pysy pysäyttää tuolla Suomeen. Eli Lovecheng lähetä kaikki paladineja takas, mikä olisi tosi tyhmää. Toisaalta ei Lovecheng uskalla tapella tuollakaan. Nyt näyttää hyvältä Suomelle, tosi hyvältä Suomelle. Tosi hyvältä näyttää. Ne pääsee rellestään tuolla ylhäällä ihan miten haluaa. Yksi eko menee, silloin 140 pop. Pikele ottaa BBT:tä. No pojat! Torille nyt! On torille. Kato mitä tuolla... Lyx menettää kaiken ekossa, kato. Lyx juoksee viluilla karkuun, mutta siinä on Plumedit vastassa. Plumedit palaa vastassa. Ai, muutama Eagle tulee Fengsin, jota maksan S-O-jennoksa apua. Ai, ampu se neuvo S-O keskellä. Ei ampunut. Yhden, ja nyt tulee iso tappelu, nyt tulee iso tappelu. Nyt vaatii, tää on niin mikrotappelu kuin ollaan ja voi. Niin mikrotappelu kuin ollaan ja voi. Nyt pitää saada hyvät osumat paladineihin. Mut supilla on hyvä hiili, enemmän mangudait. Uhrata noin supin tribut siitä. Nyt tulee lisää palaa, nyt pitää saada hyvät shotit tohon toiseen palaryhmään, jos sais hyvä crown shoti. Ammu! Ei nyt näyttää kyllä siltä, että toi hävitään tuolla, mutta onko se riittävä Kiinalle nyt? Niin meni kyllä supin koko roska. No supilla on mangudait toisella puolella. Max lähettää paniikkimuuria. Max tekee paniikkimuuria nyt. Ei teekään, se lähetti ne... No ei tuolla hirveesti ei jäänyt eloa roskaa kuitenkaan. Ei jäänyt hirveesti palaa ja muuta.
Ylhäällä ei oo mitään mahdollisuutta holdaa Kiinalla. Pitää vastata vaan. Pitää kyllä murata nopeita. Osin kyllä supin kastelinja vielä. Niillä kestää ikuisuuspuskeet tuolla alhaalla. Joo, eikä niillä ole mitään siegeä. Niillä ei ole mitään siegeäkään. Ei ne pysty puskemaan siitä. Ei kyllä Suomellakin puuttuu ylhäällä vähän siege, mutta... Mitäköhän Lyxin stableissa on? Kato, siellä on ihan hirveesti stableja tuolla keskellä suomalaista armeijaa. Joo, no siellä Otatantereen keskellä. No siellä on kyllä... Jokaisessa on yksi tai kaksi palaa. Ville siellä nyt 80 armyy. Maxil 7. Joo, Villesen puolet armeijasta on tuolla... On tuolla keskellä. Tässä on kaikki tuolla frontissa. Kyllä mä sanoisin, että pystyykö, nyt Suomen pitäisi juosta vaan tradeen. Hyökkäis tonne hillille vaan ja menis tonne tradeen vaikka. Musta tuntuu, että vois mennä suoraan vaan tradeen nyt tässä vaiheessa. Lopetetaan se palomiespelailu ja... Kato, ne ei pysty tuolla alhaalla kiinalaista. Aletaan pelaa kuin miehet. Ne ei ollu edes laittanut mitään tribuja valmiiksi. Joo, ei ne pysty mitään tekemään siellä. Ne on täysin idlenä niitten armi. Paladinit ja Mangodai tuolla. Supillakin on kohta niin paljon Mangodaita, että pystyy alhaallakin puskemaan takaisin. Oho! Varo mitä Kiina aikoo nyt tehdä. No. Aikoo kutata tuot keskeltä. Joo tekee selkeonaa ja siellä on iglet valmiina menee sinne sisään. Mistä kohti? Tuolta joo no, ei oo... Uihai joku 20 iglea. Vähän jännitystä pitää olla tällaisen... ylijuoksun jälkeen. Mut kyllä mä sanoisin, että tota... Nyt pitäis vaan juossa trade, ei mitään, ei enää mitään palomiespelailuja. Nyt joo, vaan jolos väke. Joo, se on totta. Mä oon kattonut, että no, tuolla ylhäällä tää pystyisi niinku, tää on mun mielestä, mitä mä oon kattonut Suomen pelejä, niin iso ongelma on just se, että ei oteta niin semmosia, tai pelataan hirveän passiivisesti ja silleen niinku low risk, low reward pelaamista, eikä niinkään high risk, high reward tyylistä. On silläkin tietysti riskisä, mutta niinku just tämmöisessä tilanteessa. Niin... Tää on liian pitkäksi aikaa pysähtyä tonne noin. Niin... Tuolla vapaana juoksee vieläkin. Tuolla. Niin, ja vapaana juoksee edelleenkin noitten kiinalaisten trade tuolla. Sinne kun lähettäis muutaman momentin tai jonkun vankain, niin sais se hyvät tuhat aikaa. Mikä on hyvin tehnyt stableja tonne fronttiin. Ja ne huomas, että tulee kuttia tuolla. Lisää. Max huomas, että tulee... Eikö mitä? Se olikin palani X, lol. Ei kyllä Max taisi huomata se. Jos se rakentaa muuria jo siihen taakse. Poppia. Ei oikein voi tehdä mitään. Tää on nyt se hetki, kun maksaa, ei pysty oikein tekee mitään enää. Ei vitsi, nyt tulee kyllä paljon armeijaa Kiinalta. Joo. Tai just se, kun ei oo saatu tradeen mitään lämää. No, yksi eko paskana, se on hyvä, mutta... Mut on tuolla BBT:tä. On siellä BBT:tä kyllä. Ai, nyt ei... No vaan yhden pelaajan palaa Suomella. Niin joo. Se voi olla aika ratkaisevaa tässä, kun... Mitäs se, kun yksilö tuli vaan 44 viikon vaikka? Ei ainakaan kahden lisää. Ei tee. On tossa niin paljon kyllä BBT, että en mä usko, että pystyy puskemaan. Plus niiltä puuttuu siege, ei oo rameja eikä mitään. Kiinalla tossa. Kyllä Kiina puskee mun mielestä, mutta on isot damaget niitä siegeä. Kato, siinä ei oo nyt enää pikeen. Mikäl on 30 palaa, missä kohden? Tulee jostain basen takaa, ne ei oikein ehdi. Mikä tarvis saa lähemmäksi tablei? Oli toi varmaan cost effective Suomelle toi tappelu silti. Joo, score nousi muuten tonnilla toi taistelun jälkeen vaikka. Hillisen kannattaisi näkee tehdä halpua. Maksalla on tosi vaikee puskeita alhaalla, mutta enää kun siellä on palaa ja mudaita. Maksan kannattaisi melkein slingata vaan ja tehdä SO-ta. Miten pitää slingata? Kato sen resursseja. Se Maxi, kato nyt Maxin pitäis saada noi Paladinin plumedit paskottua. Lyxil 100 pop. 10 armeijaa. Ei kyllä pitäis tulla comebacki. Lao Zhengille 20 armeijaa. Joo, Lao Zhengillekin on alle 100 pop. Että... Tässä on aika hyvin hanskassa. Ja niillä on aika huonot trade-numerotkin. Kyllä nyt... Se taisi olla viimeinen puskumahdollisuus Kiinalle. Suomen score-liini vaan kasvaa. Jope, sulla on nyt 4 tonnia. Taas tuplanopeudella. Onko?
Milloin se Jinghua menetti kaikki viljelijät? Oho, siellä on, en tiedä, varmaan joku muutama pala tuhonnut, tai sitten se deletoi ne itse. Aika usein niin Jinghuankin pelityyli on semmonen. Ja mä laitoin. Ja mä laitoin. Jinghuan pelityyli on yleensä semmonen, että se deletoi aika nopeasti vielä, mutta voi olla, että noi on kyllä raidenkin. Mikä sai sen palamassa? Kyllä, se on poppet taas, mutta sillä on vaan 40 palaa, niin jo. Tarvis enemmän. Maxin kannata slingaa vaan pikeä ja pikeä vaan yrittää mahdollisimman moni... Kato! Kiina lähtee kuttaa tuot keskeltä läpi. No mitäs huihai? Muutama eagle. Ei, mutta noi kaikki mangudat oli menossa sinne. Tää on nyt tätä taas, kun pelataan palomiestä, että no, on tossa on vielä ihan hirveesti matkaa treidiin. Ootko huomannut, että Villesille on viimeistä armoria? No nyt huomasin, kun sanoit. SY on trade. Eikä oo. Nyt kun ne saa tommosen tuplapala defensin tohon, niin GG. Missä ne traderaidit on? Niitä on niinku ootet tässä. Koko peli. Toiselta puolelta vois hyvin yrittää juosta. Paitsi et siellä on kyllä, ne on kyllä muurannut koko traden nyt. Kuka sai tuplapala defensin? Nyt tulee tota, niinku vihuilla on, katot siellä on. Joo. No, Mut siis yksi lähettää kaikki matkua, tota yhtä S-ota ja menettää sen joku 10 yrittää tuhota. Tai ei oo kauhean tasasta tää pelaaminen. Onks Max slingannut ketään? Mitäs se resu? Joo, kulta silloin lopussa onks se slingannut? On se 7 tonnia slingannut. Max saa hyvät sotit vaan kun ei oo menettää kaikki monta. Taako? Kyllä se aiemmin sai hyvän sotin siihen. Max, pitäis varmaan jotain eagleä tehdä tai jotain. Ai, nyt on kyllä... Kaa nyt nää vaan pusket takas tuolla ylhäällä. Miken pitäis tehdä enemmän BBT, tai sitten yrittää vaan mieluummin palaa kuin tota BBT:itä. Silti Jinghuana ja yksillä tosi hyvä opittelta. Kyllä nää aika viimeisillä höyryillä näyttää vetelevä. Supilta tulee raidi keskellä, vihdoin. Noniin. Saatan. Siinä on muuten reikäkin, saa tapettua suoraan frateen. Se ei oo, jaa. No mut kato miten tää tyrehtyy noihin BBT-ihin noin. Kun noilla ei mitään, Kiinalla ei oo mitään siekeä. Ne ois ehkä pystynyt puskemaan sen takaisin molemmilla kerroilla, mutta niiltä puuttuu siege. BBT-t ja kaslet saa niinku vapaana räyhätä noita. Vielä jos, pike mikroa noit tota BBT-t silleen, että ne ampuu paladineihin. Onks pikellä konskripsio? Muistan siinä Black Forestissa sen siinä kertaa, mä oon siellä nyt sen. Tuleeks nyt viimeinen niitti, jos nyt näyttää suomalaisen. Nyt tulee Supilt hyvin. Kato Supia nyt tuolla tridessakin, paitsi ettei se kyllä hirveästi saanut tapettua. Joo, ei se mitään saa. Maksa puskee tuolla alhaalla. Mistä noi Supi teleporttas tonne alas noin mangudais? Ai, Suppi ottaa pahaa sottia nyt. Ei. Ja nyt menee sekunnin. Pikelt vaatis, älä nyt sano mitään, se voi olla droppi, nyt turpa kiinni sekunneista. Eiks vähän iloita, hei, kamalaa. Eli ei tullu droppi. Ja sitten ei voida restoreen. Nyt admin päättää, että peli ei ollut vielä lopu, tai tota, decided, ja sit joudutaan pelaa uudestaan. Kyllä nyt näyttää siltä, että kyllä Suomi hoitaa torille. Ykkös siidijoukkue tuhottu. Kyllä. Suomi, Kiinassa tavataan. Toivottavasti nyt kasvun kikkelin koko 20 sentilainen. Toivottavasti ei kostaudu sitten näitä huonompia tiimejä vastaan. Tää oli kyllä ihan... Okei, vielä mennessä on mitään 100%. Onko GG? Nyt on trade kuolee ihan just. Kiinan joo, trade kuolee. Kahden selkä katkennu ja... Torille. Niitten trade ja on siinä. Mutta oli vähän palomies pelaamista kyllä.
Kyllä siinä vähän pääs hyytymään. Ois voinut vain raidaamaan niitten tradeja. Oli niin isot, niin isot armeijan edut oli yhdessä vaiheessa, että... Kyllä Kiina hyvin onnistui sitten holdaa. Tietysti kun Suomi pelaa tolleen palomiestyylille, niin pystyyhän siinä holdaa sitten. Mutta tämän ottaa kaljat kylmää. Oi, oi, oi. Pitääks vielä käydä kaupassa? Kyllä on nyt niin vahva puska, että ei tätä enää pysäytetä. Ei kyllä pysäytetä. Kyllä se on. Kyllä se on. Odottakaa niitä kirjaimia. Odottakaa niitä kirjaimia. Nyt kaljaa. Toiselle puolelle. Maxi onnistunut puskea siellä vielä. Maxi tekee nyt vähän eagleä tuolla toisellekin puolelle ja siellä on suppi Mangudailla. Kyllä kohta nyt kun olet red GG. Kahta sanaa ootellut. GG. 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 Se on 3-2. Suomi jatkaa. Ykkössiidattu joukkue tuhottu. Missä se GG? No niin nyt näkyy. Yes! Poika kotiin! Sanoin niille teamspeakissa, että tuokaa poika kotiin. Nyt se on tuolla. Nyt se vaan saunomaan. Torille, torille. Mä käyn tuolla